on Hietalan Marko. Asustellaan täällä Vilppulassa vaimon ja 14-vuotiaan pojan kanssa. Ja sitten meidän kasvattelee myös Mauno-koira. Kaikilla on nyt Moin liittymä. Ja sitten meillä on se 4G-reititi vielä, jossa on myös Moinkor sitten liittymä. Tuota, tää istuu. Tuletko? Istu siihen. No niin. Vaihdettiin oikeastaan sen takia, että edellisellä operaattorilla niin ei oikein ollut meillä kuuluvuutta, oli aika huonot nettiyhteydet. Ja päädyimme vaihtamaan Moihin ja olemme kyllä olleet tyytyväisiä, että nyt on hyvät kuuluvuudet ja netti toimii, ei pätki. Vähän vertailin hintoja ja Moi oli edullisin sitten. Mun Moilla voi katsoa aina, että paljonko on viestejä lähetty puheluja, katsoa vähän, että paljonko on laskua tullut, ja siinä näkyy myös sitten arvio, että paljonko tulee olemaan se niin kuin loppulasku. Sitten sieltä on helppo myös sitten hallita, että pystyy tarvittaessa vaikka puhelin hukkuu lapsella tai miksei itselläkin, niin pystyy sitten sieltä pystyy väliaikaisesti tekemään näppärästi liittymän sulkemisen, että sitä puhelinta ei pysty kukaan käyttämään. Meillä kun on 4 liittymää, niin parikymppiä suurin piirtein kuussa menee vähempi kuin meni aikaisemmilta operaattorilta, että kyllä Moita ehdottomasti suosittelen, on edullinen, kattava DNA-verkko, niin on ollut kyllä itse erittäin tyytyväinen. Hyvä asiakaspalvelu ollut ja se mun Moi on kyllä hyvä sovellus ollut.